tutulla numerolla ja siinä on ensimmäinen hyvä paikka Tapparalle, kun Teemu Nurmi pääsee laukomaan, mutta lopulta kuitenkin raamien ulkopuolelle. Ilveksen vastahyökkäys ja Brett Mulmer täräyttää alakulmaan ja pienet terveiset sinne myöskin vielä Teemu Lassilan suuntaan. Ilves siirtyy 1-0 johtoon. On upea laukaus, jonka sieltä pamauttaa. Sitä mennään vielä nyt tarkistamaan, että käykö kiekko kokonaan maaliviivan toisella puolella vai ei, ja itse asiassa aika sisätolpaltahan se haisee. Ei se ole, se tulee tuonne toiseen päähän. Videotarkistus on käynnissä, joka tapauksessa laukaus oli upea, mutta maaliin asti se ei kuitenkaan riitä. Viimeinen vitonen avauserästä lähtenyt liikkeelle. Aleksi Salonen. Ja jälleen pysäyttää Ilves keskialueella. Jerry Giamico, sitten on loistava paikka ja myöskin avausmaali. Juho Liuksiala laukoo ja nyt avausmaali on syntynyt ja Ilves johtaa 1-0. Ilveksen maalilaulu kajahtaa avoimessa Sorsa-puistossa taivaalle. Sitten Bonsakseen hoitaa kiekon laidalle. Tappara tulee, Juhani Jasu laidalta. Jasu, loistava syöttö ja upea tasoitusmaali. Jasu tarjoaa ja Teemu Nurmi pamauttaa pelin yhteen, joten siinä ei kauaa mene. Kun kuittia tulee siitä, että Tappara on ollut heikko avauserässä, niin peli on tasan 1-1 asialla Teemu Nurmi. Taisi olla pientä vaihtovirhettä siinä Ilveksillä, että avautui tommonen 3-2 tilanne. Ja siinä huomaa, mikä on puheen merkitys pelissä, että tässä Jasu vie kiekon syvään, että tuolta Nurmelta tulee varmasti huuto takaa. Etunenässä sitten tulee Tappara nopeasti vastaajan paikoi! Debutantti Anton Levtsi saa unelmapaikan ja sen jälkeen estämisestä tulee tämän ottelun ensimmäinen rangaistus. Karjalainen, Jasu maskissa, Jasu ja sitten Peltola kun namutellaan. Mutta minkä ryöstön sieltä venyttää Hannu Toivonen. Ja sen jälkeen pientä painia saadaan aikaiseksi myöskin, mutta onpa upea maistuva torjunta liikkeelle paremmin, koska sitäkin on tänään nähty. Huomennahan Ilves jatkaa täällä Sorsa-puistossa. Se isännöi huomenna Helsingin IFK:ta. Joo, ja sitten pamauttaa Tappara maalin. Se tulee sieltä Juhani Jasun laukomana laidalta ja sujahtaa nyt sitten Toivosen selän taakse tavalla, jota varmasti Ilveksen maalivahti nyt jää ihan harmittelemaan ainakin sekunniksi. Nimittäin Juhani Jasu laukoo Tapparan 2-1 johtoon. Vajaa 6 minuuttia toista erää pelaamatta. Tästä lähtee Ilveksen hyökkäysalueelta. Katsokaa miten Bonsakseen ensin puolustaa. Sen jälkeen laidalle kiekko. Ja Jasulle syöttö Teemu Nurmelta ja kiekko toistamiseen tänään Hannu Toivosen selän taakse. Perjantai-illan kunniaksi vähän aikaista joululahjaa. Ilves koventaa! Markus Jokinen siitä suoraan aloituksesta sujauttaa kiekon alakulmaa ja verkot pölisemään. 4.54 jäljellä. Ilves tulee maalin päähän. No niin, saatiin peli vielä tähän. Jokinen, Flink, Bulmer kolmikko, joka oli kertaalleen todella lähellä maalia jo avauserässä. Siitä aloitus ja Markus Jokinen laukoo meidän edustalla. Sieltä Tappara ei vielä pääse kiekkoa ainakaan kaivamaan. Aato laukoo ja maalille menee ja on lähellä, on jo todella lähellä. Yhä pysyy kiekko Ilveksellä, hyvin liikkuu tällä hetkellä. Ja laukoo! Ja peli 3-3. Se on Mikael Keränen tasoittaa 3-3. Aikamoinen loppu saatiin. Saatiin kyllä pelinarvoinen loppu, että Ilveksen puolipeliä kumminkin siinä hallittiin ja oli niinku kuskin paikalla. Jotenkin tää niinku tiesi, että tää tulee käymään tällä ja jatkoillahan täällä varmaan vielä mennään, niin saadaan oikein pitkän kaavan mukaan tänään naatiskella ulkoilmasta. Sieltä se tulee, mitä on odotettu. Tämän takia Mikael Keränen hankittiin Ilvekseen. Tässä ensin hyvällä maltilla, ei heti laukonut. Sitten lähtee ranne ja onko ohjuria? On ohjuria siellä. Se osuu johonkin kyllä siinä. Ohjaa Ilveksen pelaaja tuosta maalin Tapio Laakso. Ja totta kai aina jatkoaikamaalin ratkaisija haluaa olla jokainen itse, mutta onhan tässä erikoista. Ja saa nimensä historian kirjoihin se pelaaja, joka tällaisen illan ratkaisee. Aleksi Salonen jättää veli Matti Savinaiselle. Savinainen
Ottaa vielä uutta kaarrosta. Jasu on mukana Peltolan kanssa nyt Tapparan kolmikosta. Savinainen tulee itse ja se on veli-Matti Savinainen, joka saa nimensä sinne historian kirjoihin. 2 minuuttia jää jatkoaikaa jäljelle ja Savinainen räjäyttää Tapparan kannattajapuolet täältä Sorsapuistosta. Savinainen ratkaisee. Tappara voittaa jatkoajan jälkeen 4-3.